No niin, ajattelin kertoa vähän välineistä, mitä käytän. Eli tässä on mun kesäkalastukseen rakennettu lelulaatikko. Päällimmäisenä siinä on kaikuluotain ja teline, millä mä saan sen mihinkä tahansa veneeseen kiiton anturiin. Ja sitten on tietysti virtapiuhat tuolla. Niistä ei sen enempää. Täällä on kaikki mitä mä nyt tarvitsen. Koukunirrotin, kalapappi, malli ja jykevä, kalan nostin. Ei tarvitse haukea nostaa vesistä, kun ottaa alaleuasta kiinni. On pihtiä, puukko. Tuossa on toi, saa heittää pojun vesi, jos löytyy hyvä paikka, niin sit on helppo kiertää. Semmosia leluja. Sitten varsinaiset pyyntivälineet, mitä uitetaan vesissä kalansaannin toivossa. Täällä meillä näkyy olevan näitä perinteisempiä, eli on lippoja, on lusikoita. Nämä on omia viritelmiä. Täällä on jigi perässä. Toimii joskus aika hyvin, on helppo kalastaa. Sitten täällä näkyy olevan liitsejä. Jalokala tykkää kovastikin, kun uittelee. Sitten on mun henkilökohtainen lemppari popperi, jota ahveta kalastan paljon tällä, ja hauen tärpit on koreita. Tää on ihan pintakalvossa ja pärskiin mennessä ja hauki iskee altapäin ja joskus komeita kaaria. Tätä mä käytän hyvin paljon. On toiminut melkein säällä kuin säällä. Sitten seuraava boksi. Täällä on vaappuja. Näköjään on vähän pinnassa uivaa. Pieni leukalappu. Sitten on syvemmällä käyvää. On isompia leukalappuja. Sitten on tämmöisiä perinteisiä haukipalikoita. Uivat rauhallisesti vemputellen, niin on hyviä uittaa. Täältä löytyy myöskin nirhoja. Eli nää on vaappu, joka kelluu. Ja vähän niinku popperi, mutta ilman sitä pärskytintä. Jalokala tykkää virtaavissa vesissä, taimen ja kirjolohi pääasiassa. Sitten on muutama painokuva. Tää painaa 120 grammaa. Uppoo hienosti. Kalastaa syvällä. Ja sitten on perinteinen tamperelainen truutta kuhapyydys. Ei ole koskaan mulla toiminut. Ehkä mä en osaa sitä käyttää. Täällä mulla on näköjään jerkit. Muutama mallina. Iso vaappu. Ei leukalappua. Nämä mallit aika lailla pintavesissä. Eli käsialalla tehdään uinti. Vavan kärkeen nykimällä saadaan tää tekee monenmoista kuvioa. Iso hauki tykkää, mutta kun hän paljasta haukea kalastaa, niin mutta joskus tuli kokeiltua tuotakin. Tää on suspi. Vähän sama juttu kuin jerkki. Käsialalla tehdään. Tää uppoo noin metrin syvyyteen, mutta jää siihen sitten niinku leijumaan täimet pohjaan. Pitäisi olla hauvelle tavattoman hyvä, mutta kuten sanoin, hauki ei mua niin kovasti kiinnosta. Sitten seuraavana on jigit.
Nämä on kaikki heiteltävää mallia. Täällä on sirppipyrstösiä, igejä. Sitten on näitä, mikäli lienee tälle nimitys onkaan. Tälle pyrstömalle en tiedä. Mukavasti vemputtaa uidessaan ja ahven tykkää samaten kuin kuha. Eli näitä tulee paljon uitettua. Kuha tykkää enemmän tämmöistä pitkän sorttisista. Ja tässä on perässä niin kutsuttu stingeri, eli lisäkoukku. On laitettu siimalla, jos kuha sattuu nappaan hännästä, mutta yleensä kuha ottaa ihan pään mukaan ja sitä rataa. Näitä on eri kokoja sitten, eri värejä. Nämä nyt on niitä, mitä mä oon enemmän käyttänyt, näitä värejä, mutta näitähän on älytön määrä kaupoissa. Tuolla missä noi kauppahauet. Eli lapset käy syömässä niitä kuulemma, kertoi yhden liikkeen edustaja. Tässä on mun vertikaaliikit, eli tää on tää mun viimeinen, mitä mä oon ruvennut kokeilemaan. Eli näitä uitetaan vähän isomman punnuksen, 20 grammaa, 30 grammaa pohjassa, tai vähän pohjan yläpuolella, siima suorana alaspäin, eli joka nykäsy tuntuu mahdottoman hienosti. On mukavaa hommaa kaikuluotaimelta lukea. Siinä näkyy suoraan kalakaaret ja näkee, koska kuha lähtee, varsinkin kuha lähtee nouseen syömään. Ja on hienoa hommaa. Vähän niin kuin kattookin reaaliajassa. Yhdenlainen tosi TV, nehän on nykyään muodissa. Ja näissä on kanssa mulla tää stingeri, koska ahve monta kertaa ottaa pelkästään pyrstöön kiinni. Kuha yleensä ottaa koko välineen. Siinä noin oikeastaan oli mitä mä käytän jigit enimmäkseen. Mulla käytössä on. Ja noi lipat ja lusikat, kun ahventa pyydän. Ja noi lipat käy sitten vielä, jos sattuu lähteen turpasärkeä kalastaan, eli toutainta, niin tykkää noista kirkkaista lipoista. Semmonen on mun kesälelusekki.